No niin, moro moro, mitä äijät? Täällä on taas Ossi Boy. Nyt tänään aiheena Halloween-pelit. Halloweenin kunniaksi, me pelataan tänään kaikki tosi pelottavia pelejä. Tänään on depositti 300 €. Lähdetään sillä vähän haistelee. Alright, ekana pelinä toimii Big Bass Halloween 3. Tää on vitu pelottava peli. Alright, eli ekana otetaan nyt saman tien lähdetään haistelemaan superi. 60 €. 20 channel. Jätkä vittu kaapii sieltä meille vittu scatteriin. Mitä toi vittu meinas? Mitä kävi? Miksi meillä tuli 3 symbolia? En mä tiedä vittu mitä toi toimii. Joo, äijät tuli tolla mä näytän darran kun mä käyn hakemaan mosheet kaupassa. Joo. Heti tupla jokke heti alkuun. Vataa. Päästään 8 järjessä niin. Okei. Joo, meikä oli tosiaan tossa vähän lomailemassa. Ei ollut... Tää itse asiassa kuvattiin tossa välissä yks... Mitä tää juttu? Okei. Täällä on täällä on vittu tupla juttu meininki. Niin, mä olin tosiaan tossa lomalla. Kuvattiin yksi video siinä välissä. Se korruktoi tossa koko video. Et meni ihan vitu hyvin taas hoidettu. Sitten piti ottaa vähän lomaa, kun alkoi vituttaa. Se oli meina varmaan kanava isoin depo. Se oli tonni depo, se meni perseen reikään, niin alkoi vähän vituttaa. No niin, onneksi olkoon. Ja siis hävittiin koko tonni. Ettei sitten jos mitään hirveän hyvää videoa ois saanutkaan, mutta ei se mitään, nyt me lähdetään hakee vittu. Otas tommonen punainen jokke nyt. Mä en tiedä, kumpi näistä on parempi. No ehkä tää vittu darran jokke on paljon parempi. No mitä tää niinku tekee? Mä en niinku ymmärrä mitä vittua tää meinaa, täällä on 2 jokkea. Kai noista voi sit saada lisää vaan spinnejä. Sitten nuo kummatkin on 2 XL. Otetaan siitä euro taas. Nyt vois tulla punainen jokke. Vai taas yksi punainen jokke tähän hätään. No nää vitu Big Bassit on kyllä aika otetaan vähän tosta voimajuomaa, vissyy. No mä en oikein näistä fiilaa. Okei, no saatiin 2 X. Lähtisikö me 3 X? Otas vittu 10 spinniä kun tulis punainen jokke. Nyt pitäis antaa punainen jokke vittu. Annahan, älä nyt tähän vittu, että anna nyt vittu punainen jokke. Elä viiti. Voi vittu. No, 21-20 jätiin puolet perseeseen. Normiostokin tähän nyt kautta otan 40 sentillisä. Mä en tiedä, onko se mahdollista saada niinku sitten enemmän kuin 3 näitä, vai miksi tää vittu. Jos toi vaan se tiisaus. Tässä on darra jokke mestoilla. Oho, sori. Se oli misklikki, mutta se oli hyvä misklikki vittu. Tässä superi ero tässä on se, että noita jokkeja tarvii 3 superis ja 4 tässä. Normiset pääsee uuteen tasoon. Oli kyllä aika luokaton superi vittu, toivottavasti tää käy yhtä luokaton. Kyllä veikkaa, että tässä käy. Oi saatana! Hyi saatana, älä vittu tee tollasta juttua, mulla vittu oikeesti pysähtyy vittu sydän. Pysähtyy sydän kun mä näen tollasia juttuja. Hyi helvetti. No tää oli aivan paska vittu. Tää oli vittu aivan paska. Seuraavaan peliin. Seuraavana pelinä toimii No Limitin Blood and Shadow. Mut näissä laitetaan gamba. Koska nää maksaa niin vitusti. Tulee lyhyt video. Muuta. Mut joo, me päästiin superiin saman tien. Ossi Boyn vitun hajulla. Jotenkin tää vaan onnistuu. Saman tien superi. Aivan mainiota. Mitä siinä kävi? Mä en ehtinyt nähdä.
480. Nyt tarvis vittu splittiä ja vittu dikkiä. Pause. Liilat menee, vihreät menee. Tuliko keltaista akkaa? Keltaista. Sori, ei oo akka, se on naikkonen. Nyt vaan vois heittää ton split. Nyt vois sitä splittiä kyllä tulla, sitä ei kyllä hirveemmin näkenyt. Kato, otti keltaiset. Siitä 27 € vittu. Jollaanko vittu plussalla? Ollaanko plussalla vittu? Kohta voi ottaa 100 tonnin kissaosto jo. Perinteitä kunnioittaa. Splitti ei kyllä nyt näe, mutta tässä on kyllä 7 spinniä vielä aikaa. Et se on hyvä. Saatiin vittu vihreä. Ei ota. No splitti, mutta se menee ohi. Nyt voisi tulla lisää wildia ja sitten splitti niihin wildeihin. Hyvä. Ei perkele, no menee se vittu. Menee se, kyllä se on vaan vittu. Kyllä se on vaan. Vika spinni. Noin 94 €. Alright. Se oli hyvä. Se oli aivan mainiota. Ollaan melkein startissa. Sitten Rottenin aika. Rotten näyttää, mistä me ollaan tehty. Ollaan maksaa tää. Nyt ei kyllä pitää ottaa kyllä nyt 20 sentillä tää superi. Maksaa niin paljon tuolla. 100 se. Ei viitti. Alright. 3 switchi. Tai siis 3 symbolia otti veke. Toi on aivan mainio juttu. Voisi tulla lisää switchia. Onks tää retrigger skripti? Se on ärsyttävää tietää, että se on ihan perseestä. Sitten vois nyt niinku tapahtua jotain, ei tää nyt voi olla vittu, tää haksavi aina vittu tällaista paskaa. Nyt vasta retriggeri. Ei oteta retriggeria, otetaan ykkösen switchia, se on vittu toi ihan. No niin, hetkonen! Ei voi vittu, ei se. No vittu, kyllä me otettiin siinä aika paljon persikkaa. Vittu, toi on kyllä niin vittu luokaton toi saatana Mad Scientist. Vittu, jaksaaks sitä saattaa? Mutta vittu 2 superia vittu, koska vittu toi on kyllä aivan paska toi Mad Scientist. Ei tullut yhtään viimeisessä Switch, ei kun Wildi Switch, sitä kyllä tarvittais. Heti Switchi. Okei, heti Switchi. Wildi Switchi. Näitä me tarvitaan, nää on paljon parempia näistä tykkään. Se on kivoja. Tuo Switchi heti. Ei oo kyllä vielä mikään kiire, et nyt voi niinku vähän. Okei, Switchi. Otti taas yhden symbolin veke. Pellehermannit 7 €. Onko se 50? Jos me päästäis nyt päästäis sinne asti, niin olisi ihan vitu jees. Nyt olisi tullut semmonen Wildi Switchi. Mun mielestä olisi ihan vitu jees. Nyt voisi tulla kyllä uusi Switchi. Otetaanko Switchi vai sanotaanko, että peli on vitsi? Peli on vitsi. Fuck tää vitu paskapeli. Seuraava peli, Immortal Desire. Tääkin on kans pelottava. Pelottava vitu peli. Sopii mainiosti teemaan. Aikana toi superi. Snaps. Violet Herpes. Se on vittu hyvä. Joo, mä en kyllä tykkää oikein tästä Immortal Desireista. Mä en muutenkaan tykkää näistä haksavipeleistä, mä enemmän no limittiin. Se on paljon kivempi mun mielestä. Scarlet de Sangre, mitä tää tekee, hitteekö tää kaikki? Joo. Onks tää kerroin? Onko kerroin? Juu. Voitais ottaa.
ottaa nyt lisää. No niin, hyvä. Vai ei se olekaan kerran. Oi paska. Tohon heitäpä 10, niin ollaan sujut. Ollaan sujut, jos heität tohon 10, vittu. No vittu, vataa. Siis vittu, mitä paskaa. Aivan paskaa, vittu. Antas nyt tääkin, tää on... Onko tää... Mä enemmän kyllä fiilaa tästä normista. Tää on mun mielestä kivempi. Bing! Nyt ei kyllä näy verirullia vittu missään. Jaha. Sinne tuli vikaan vittu, yes. Nyt tarvis lisää vittu. Muuten aivan perseestä. Ei onnistu. Ei millään vittu. Mä otin tääkään aivan vittu kova perseeseen. 4 euroa vittu. 5 euroa 60 senttiä. Jaha. 6 euroa. Saatiinko me enemmän tästä kuin tosta superista? En muista paljon se oli. Joo, aika paska oli tääkin. Mennään seuraavaan. Sitten Evil Eyes. Evil Eyesista otetaan nää kummatkin. Ota 4 senttiä. Joo. Näyttää tosi tylsältä tääkin peli. Mä oon valikoinut nää pelit ite, mut mä olin näköjään aivan vitun kännis, kun mä nää valikoin vittu. Poistettu eka symboli. Ota alaspäin. Ei sitten. Mä olin näköjään vittu ihan vitun kännis, kun mä nää valikoin nää vittu pelit. Mut ei me saada vittu kyllä tänään mistään pelistä vittu profittia. Nyt mä en kyllä vittu hiffaa mikä tää vittu meininki on. Otaks muka tääkin vittu? Kai me on pakko ottaa, niinhän mä sanoin vittu. Eiks mä niin mennyt meille lupaamaan, että otetaan tääkin. Hyvä kun saatat sen 4x vittu. Ei paska. Katoppa vasemmalle. Hyvä. Siellä on 15 x. Kato vasemmalle, no okei, voi ylöskin kattoo. Vasemmalle, alas. Menee ihan vittu, ei ota käskyä. Vasen. Ottaa käskyn. Nätisti. Tarvis yhden silmän vielä, ettei tän tiedä tähän. No vittu, kyllä se jää tähän vittu. Tää on aivan vittu. Voi paskan paska. Oli kyllä taas niin luokaton peli vittu, et huhhuh. Alright, seuraavana peli toimii 666. Tässä me oltiin viimeksi. Tässä oli aika hauska. Me gamblettiin tää joku varmaan vittu varmaan 10 kertaa putkeen. Me saatiin koko ajan se paskin gamble, niin nyt me ei lähdetä sille tielle. Tää on aivan liian vaikea. Ainakin viimeksi oli vittu ollut tuuri yhtään meidän puolella. 50. Okei. Nyt onpa musta. Ei vittu sitä valkoista heti. Voi vittu. Nyt musta. Ota ku iso. Ei vittu, miten se voi tehdä edes tälleen? Wow. Otappa nyt sit valkonen. Ja sit se ottaa sen mustan. On 20. Hetkonen. Okei, nyt on musta alussa.
Sit voi ottaa ehkä toisen mustan vielä, jos lupaat, että vikas tulee valkoinen. Joo, voi ottaa, hetkonen. Otapa vittu valkoinen. Et uskalla. Et muuten vittu uskalla. No ei se uskaltanut, mutta on tääkin ihan vitu hyvä. Eka profitti vittu. Eka profitti vittu ja yllättävästi tuli. Ei ollut vittu eka profitti, niin saatiin sit vittu Blood and Shadowista. Saatiin se profitti. Mä unohdin kokonaan. Pitäisikö ottaa uusi vai otais mä... Meillä on kyllä niin monta Otetaan kosto. Meillä on kyllä niin monta peliä tossa vielä tulossa. Mennään taas tällä peruspelauksella tää läpi. 4x. Tulee aika hyvin noita 3-kutosen rulleja vittu. Se oli kyllä aika... Tuon olisi mulla heittää se 250 ja tuon 10 x. On sulla aika hyvä. Oliko aika Ois voinut käydä hyvin tossa. Kyllä sit tuli pikku profitti, mutta... Nyt kyllä heittää vaan yhtä kutosta, niin ei oo niin kiva. Ois 250 ettei se ottaa. Vähän jää semmoista. Noniin, tuli kun vittu pyynnöstä. 100x eka. Ei käy. Sitten otetaan 250x tosta. 25, nyt on 50, sit 10x. Otetaan se 5x siitä. Ei perkele. Ja näin. Ja vataa vittu. Kusimuhluun. Kusirakoon vittu. No niin, ja seuraava peli vittu. Seuraava peli. Pray for free. Vataa ja superilla mennään. Oho, nyt oli siisti musiikki. Alkoi jännittää. Kultainen rulla. Käyn konnektaa vielä. Tää nyt vittu noin. Sitten kerro. 20. Paskaa. Oli aika paska konnekti mihin se tulee. Nyt vois heittää semmosen kultaisen käden. Hei hetkonen. Otapa sinne joku iso X. 3. Voi paska, otapa sininen. Voi vitja. Toi oli niinku melkein hyvä. Ja ohi vittu menee. Ja nyt on 16 senttiä sitten käärme tohon. Ei anna. Se kertoo ja... No. Punaiset menee. Nyt vois ottaa sen kultaisen kämmenen. Otapa kultainen kämmen tähän. Ei ota. Älä helvetti. Siellä on yksi konnakti. Käärme alkuun. Okei, käärme alkuun. Ei helvetti, 8 senttiä. Tää voi vittu skippaa. Oli hyvät kertoimet, mutta... Kuppi. Kultainen kämmen. Oli häijy vittu. Oli vittu häijy kyllä. Nyt oli kyllä niin häijy vittu. Juu. Otetaan uusi. Tossa oli... Mä niinku näin ton potentiaalin, mikä tässä oli. Mä näin ton potentiaalin. Se ei ihan vaan lähtenyt... Ei ihan lähtenyt käyntiin vaan toi... Mut mulla on kyllä semmonen fiilis, että tästä tulee mainio. No, sit 33x tohon. No ei nyt sentään vittu. Siinä menee noin, menee... Sit jätäpä joku hyvä konnekti siihen. Noniin. Alkaa olla vähän parempi konnekti. Juu, tumplee. Sit käärme. Juu, käärme. Juu, ottaa. Noniin. Nyt jotain isoa. Ei helvetti. No, okei. Otetaan. Pakko ottaa kaikki mitä saa. Nyt on tuplavaihdet, sit menee aika hyvin.
Menee vittu piiskat ja vittu kivet ja vittu. Menee vittu, mä en mä edes näe vittu, nyt on juontaja. Tänne se ei tuli. Kultanen. Heitäpä kultanen, ei heitä. Missä meidän vitun kultaiset vittu kämmenet nyt on? Kun niitä tarvis. Otapa lammas tonne alkuun. Ja kultainen kämmen nyt. Nyt saa luvan. Nyt saa luvan. Nyt saa vittu muuten luvan heittää se kultaisen kämmenen. Jos joskus. Heitä. Älä nyt. Älä viipi. Hei, nyt pitää oikeesti heittää. Oh! Okei. Nyt on paikka. Nyt on vittu paikka. Okei, sit joku iso. Ota se. Ei vittu. No okei. Otetaan. Tää on pakko ottaa vittu. Tossa oli vittu potentiaali jos jossain. Meillä kultaista ja lammasta on alku. Ei, tää voi skippaa. Tää on aivan paska. Oli kyllä vittu potentiaalinen spinni vittu. Toi kyllä jäi kyllä vähän koloa vielä. Kultainen kämmen tähän voisi olla kans ihan suotava. Sitten tommonen punainen tohon keskelle. Punainen tohon keskelle. Ei. No joo, otetaan 112 €. Seuraavana pelinä toimii Helvetin piskit. Vata. Nosta superi pikkunapsulla. Tiedättekö te mitä Ossiboy tekee nyt? Älä. Voi vittu. Voi vittu! Ei pitänyt vittu tehdä tota. Ei se mitään. Tää voi olla hyvä vielä. Tiputaan alemmas sitä. Juu, tippuu alemmas. Sitten vika kerroin. Ei oo kerroin ollenkaan. 15 äksä. Sitten vaan lisää koiraa vittu kentällä. Sitten kerroin. Ei oo kerrointa liikkeellä. Ei oo hyvä juttu tämä. Sitten lisää koiraa. Sitten menee vielä. No vittu, sit se antaa semmosia kertoimia sinne, et huhhuh. Missä meidän koirat vittu on? Nyt kyllä puuttuu vittu koirat ihan vitusta. Meillä on yksi koira vaan vittu loossissa. Ei oo tullut et hounds are loose. Missä hounds are loose? Niin, tuli toiset koirat. Nyt voi pelastaa. Ja sinne 4. Okei, sille iso, mutta... Ei ollut ihan pelastus. Ei kyllä ollut, ei ihan riittänyt. Mut nyt me otetaan tää... tää normi, koska tän mä gamblaan. 6, 2, 3. No okei. 11 spinniä. Ois voitu ottaa tosta uppi tosta äskeisestä. Okei. Ei ole mitään väliä, kun ei tullut koiria. Tää on hyvä, kun mä tykkään siitä, että tähän tulee uusi piski, niin se kertoo tonkin, niin tästä voi tulla aika vitu vataa. Just tää. Hounds are loose. Heitäpä tähän koira. No ei antanut. Heitäpä nyt. Ei antanut. Oha! Tuohon me tarvitaan yksi kerroinkoira. Tälle rille me otetaan yksi kerroinkoira nyt niinku käskystä. Nyt ei oo hyvä. Ei oo hyvä nyt yhtään. Ota nyt. Noniin, kerroinkoira. Nyt tarvis kertoimen. Tee se. 3 äksä. Otetaan. Ja profitille. Ois voinut olla vähän parempi, mut... Sitten otetaan nyt uusi tällainen. Nyt ei gamblätä. Nyt mennään suoraan sisälle. Skipataan gambli. Lähdetään hakea sitä wataata. Mä pistän vähän pelinuuskan tähän. Peliä. Ja ottaa yksi pelinuuska tähän näin. Ja kerroimella. No voi ottaa kertoimen sinne. Voisiko aktivoitua nää koirat vittu vähän paremmin? Nyt vois tulla niinku... Jotenkin niinku saatiin ihan samannäköinen skripti, mikä niinku äskenkin oli. Vittu tää vikakoira vaan aktivoituu. Noniin. Toinen koira.
Mä kyllä jotenkin tykkään tosta perusbonarista siinä tyylille, että kun se antaa sen, niin se jää tonne. Sit se voi vielä kertoa vielä uudelleen. Tää on vaan niinku saman tien kuin se. Tää on kyllä siitä hyvä, että tulee joka spinni nää koirat, mut sit kun tulee jotain tällaisia koiria, niin ei vittu. Ei paljon lämmitä tää. Niin. Hau vittu. Kun asettaa vittu lisää koiraa, niin tässä on sieltä katsottavaa edes. Jaa. Siinä olisi voinut käydä ihan hyvin, mutta ei käynyt. Jos tulisi vaikka... No nyt se pikalspinnillä antaa saatana. Okei, no se oli vähän pelastavampi spinni se. Otis me omat. Ei me ihan saatu. Ei me ihan saatu. Paljon maksaa? 50. Otetaan nyt Ei se... Otas nyt taas tää normi. Tää jotenkin normi niinku hivelee mua paljon paremmin. Mitä me kämplätään? Noin, noin ja noin. Ei saatana. Okei. Paskimmat mahdolliset. Tipun koira vielä. Ota jiit kiinni. Mut heitäpä semmonen pelastuskoira nyt tänne. Okei. Heitäpä nyt pelastuskoira tähän. Nyt tarvii pelastuskoiran tänne tai tänne. Nyt tarvii pelastuskoiraa vittu. Nyt vikal pelastuskoira. Ei paska, heitäpä nyt pelastuskoira tähän. Ei antanut, mut hei. Tää oli. Omat takaisin. Vähän profittiikin. Otetaan tulla takas tänne rotteen, niin otetaan nyt kostolla. Kostolla on nyt semmonen hyvä. Vähän parempi mitä. Ollaan aika luokattomia bonareit nää. Niin nyt pitää sit ottaa vähän ottaa vaihe silmää ja niin sanotusti lähtee hakemaan vähän sitä isompaa voittoa. Tästä mä oon kyllä joskus 1000 X:n saanut, että nyt taas näyttäisi olevan tämmönen perusrotteni paskabonari. Juu, heitä nyt se retriggerin nimi. Sanon, että GG. Juu, oli mainio. Nyt on kyllä niin vitun paskaa liikkeellä. Nyt se tuli se vitun retriggerikin. Okei, nyt on hyvä. Oli se vähän parempi spinni se. Mutta ei pelasta meidän tilannetta millään. Nyt voisi tulla lisää sitä switchia, niin se voisi pelastaa tilanteen. Muutenkin jäi kyllä toi hampaankolo toi rotten, että nyt pitäis näyttää. Vikal spinnillä. Ottaa perseeseen. Sellaista se on vittu, nyt oli kyllä niin vittu paska taas, et huh. Joo, me tultiin tosiaan, lähdettiin nyt johonkin ihan perseeseen vittu, mutta otetaan tästä yksi helova spin vittu kojolle. Onks tää mistään kotoisin tää peli? Ainakin on vittu pelottavaa, että nyt ollaan taas ihan vittu paskapelejä kimpus, että mitä niinku arpoo kertoimet. Niin se on niinku aika vaikea saada tosiaan. Ois voinut tulla lepakko-konnekti. Nyt kyllä nyt tuli noin J 15 XL. Aina se tekee tällaisen. Se pyörittää niin kauan tulee konnekti. No nyt se konnekti tuleekin. Ei, mitä vittua tää tekee? No se oli 7-2. Okei. Nyt pitäis osua sit jiit. 60 noin jiit ois kyllä ihan kohdat. No juu. Nyt oli kyllä niin paska peli, et vittu. Et nyt mä en kyllä tiedä mitä tehdään vittu. Nyt on kyllä niin vähän saldoukin, et nyt pitää saada jostain haju vittu. Seuraava peli, The Wildwood Curse. Keräs ottaa tästä vittu, että maksaa paljon toi superi. No,
saadaan just hyvin se superi tohon otettua. Nyt pitää sit pelastaa kans. Voitais ottaa yks Twinssi tonne. Twinssi on se mun lemppari tässä meiningissä. Mut joo, näyttää kyllä tosi vaikeelta. Voitais ottaa se kyllä tonne alkuun, se olisi aivan vitu jees. Et niinku tähän johonkin nyt alkuun sen. Juu, otetaan se tonne ylös vaikka se kikää mulle aivan mainiosti. Voi ottaa tohon ylös. Tai voi ottaa vaikka tähänkin. Se on nyt on kyllä paljon paikkaa niinku. Joka nää vittu lähden muuten nyt kun ei tuu konnetteen. Ja vittu ollut wildia. Eikä nää lähde. Voi vittu, ja joudutaan aloittaa alusta. No nyt se tulee sinne. Ja vittu paska. Juu. Tuli sen tää vittu wildi. Nyt oli kyllä vittu. Oli kyllä vittu, nyt oli kyllä niinku. Tais video jäädä tähän vittu. Ei, Twinssi. Vittu totta kai, että sinä vittu. Saatana. Paskahousu. Wildi tähän näin. Mä tuli sinne. Ottaa Wildia tähän, niin se vois vielä toimia ihan hyvin. Se tuli Wildia, ei tuu connect. Tää tulee sit. Otan nyt Wildia. Ei vittu, se on perseeseen. Joo. 7,62 €. Jes, kiitos kun katsoitte videon. Ei mennyt tällä kertaa maaliin. Ei se mitään, aina ei voita. Ei voi mitään. Joskus tulee vähän paskempi video. Joskus tulee parempi. Mut seuraava videossa tulee vittu siisti. Sen mä lupaan. Koska meillä on tulossa pieniä muutoksia tähän kanavalle. Tää oli nyt vaan tämmönen, että tää oli tämmönen video, että heitetään vähän rahaa perseeseen käytännössä, kun ei saa ihan niinku lomailuksi mennä kuitenkaan tää touhu. Niin palataan seuraavassa videossa. Ja pistäkää kommentteihin mitä te haluatte nähdä jatkosta. Tää on nyt vaan tämmönen veden päästä Halloween teemassa video, mutta joo, laittakaa kommenteissa vittu mitä te haluatte nähdä, koska se ei saa vitusti, kun ei tarvii itse käyttää ollenkaan päätä ja tuhlaa vaan rahaa, niin se on paljon helpompaa mulle, kun mä nyt tommonen miettiä tyyppiä, että mä vaan käytän rahaa näihin turhuuksiin, niin sitten teidän ei tarvii. Ja kertokaa nyt mitä te haluatte nähdä, niin. Ja muistakaa tykätä ja vittu tilata ja vittu laittaa kommenttia ja mitä liian. Joo, palataan seuraavassa videossa, laittakaa kommenttia mitä te haluatte nähdä jatkossa. No niin, moro, Ossi voi kiittää ja kuittaa.